Suomen kielisen musiikin kehitys. Okay, hope I said it properly. I don't know. I'm so sorry. This is the music evolution from Finland, starting from 1924 to 2024. A century of Finnish music that we are diving into today. Oh my god, this is gonna be totally insane. I've reacted to a similar video before, but if I'm not mistaken, it was 50 years of Finnish music. This one starts from 1924. I don't know what to expect, to be honest. So yeah, let's not waste too much time. Let's check it out. Let's have some fun. Tässä on suomenkielisen musiikin kehitys viimeisen 100 vuoden ajalta, jokaiselta vuodelta yksi biisi. Ja se Hollannin sota oli kaunis. NordVPN può proteggerti Sure, ok. dagli orrendi i tuoi adorati parenti. Ok. Ja korramme poistua. Soitin pillillä pienen poltta, nauraskesi ääni. Mieluummin tiellä tanssin, kuin metsien huina se soi. Pienen pätkän teille tässä laulan, laulun kieltä laajastaan. Sorry. Oi sä sulla New Yorkki, sä oot maailman. Wow. Vain heiluvat renkaat. Wow. Emma. Okay, this one sounds really cool. Some Finnish opera. Wow. On virkaa takki mun yllä, olen tampurimaajuuri. Okay. Täältäni huomaa kyllä, et en ole ajuuri. Miksen naiset, paikat meidän jos, pienen maan tiedä. Kulana kulta-arolle kuu, harmaina usvat yön laskeutuu. Lapset is children, right? Oi tuulikki armahin aina kannan kuvas syö. Kaukana on maa, appelsiinia, vuoristoin ja erämain. Vuoret Bro, he looks exactly like Matt Damon. matkallani on nuo sun surulliset silmät. Nuapurista kuulu se polokantahti, jalkani pohti ja kutkutti. Ievan äiti se tyttönsä vahti, vaan kyllä sä kaunein oot, kai tiedätkin sen, jos missä kuljet sua. Oh, this is okay. Hard to be worse songs, of course. Toihin tiemme kun toi, missä luotien laulu vain soi. Eltankajärven jää, on taakse jäänyttä elämää. Kerran vain mä sinut nähdä sain, ennen kuin jouduin miesten töihin tänne kauaksi. Vain yli kaiken mä rakastan, sinä pieni polku metsän halki vie. Alla vanhain joka päivä mä aamusta iltaan käyn kunnioittaen ihmettä vaan. Olin kupsiani höllästi, järjestelen. Kiitävä pilvisini Wow, okay. tuntuvan This is the Finnish tango, right? Or is it not tango? Maybe it's milonga. I'm not so sure. Kiitävä pilvisini taivaan, tuntuvan kevyt katoa. Sounds so good. Nainen, joka lemmen riemun tuntenut on. Wow, this song is so good. Maole Nainen is I'm a woman, right? Joka lemmen riemun tuntenut on. Kultainen nuoruus ja onhalan. On köyhä laulaja mä vain, Okay. olen koditon. Ilmojo vesi,
Ilmojo visi rautakylki kukko kiskoloilla kisi lentävä kalakukko. Sillä on uninen lakki ja sininen uninen vyö. Jos metsän haluat mennä nyt, sä takulla yllät nyt. Jos metsän haluat mennä nyt, näet sammalet myll. Kun syysi puolittain, sydän uskoton lienee. Aikain menneisyn Suklaasydän, sinä kuoret aina murtuu sulaen. Niitä tarjoaa miehet nuoret. Niin kaunista muualle löytyhän saada kuin saaren. Sarenman valsi, is that Valser of Sanremo? Nurmien kesäinen. Riemuiten kuljen kun kuningas mä oisin, maantiellä herra on. Seurassanne on siis hänen suokaa, nyt kuulla kuinka yksin hän tapaa. Opeinen kolo. Guarda che luna! I'm reacting to this. Oh my god, Fred Buscaglione, oh my god. I used to listen also to his songs in Piemontese, not just the Italian ones, even the ones in Piemontese. Because I come from Piedmont, so I can understand it, but it's a little tough sometimes, but it was so cool. I reacted to this one, right? Yeah, I think so. Yeah, I think I reacted to this one. So cool, even the Finnish version, to be honest. I love it, I love it. Nyt kuulla kuinka yksin hän tapaa. Opeinen kolo, merelle siltaa. Ei tullut. Tulen liekkiin mä luotin kerran, hurmaavaan, huumaavaan. Aavan meren tuolla puolen, jossakin on maa. Annan toisten mä tallennella suuret setelit, ne multa pitkät vain saa. Puhelinlangat laulaa ja taivaalla loistaa. Oh, this sounds really good. Maantiellä vihellellä. Antalla vain juhannus, hanurista valitus. Haikuujärveen väilyy illan kuulaus. Ei tippa tapa ja ämpäriin ei huku. Wow. From this 1966. Mä vaikka kärsinkin, miksi sen. Hey, Tippa Tapa is my favorite by Irving Goodman. I need to check out more songs from him. They are all so much fun to listen to. Silti hylkäisin, koska voi saapua myöhemmin. Delilah. Vuonna siis 25, jos senkin jäänyt ois. Näin on, mut miksi en mä pääse pois? Tahtoisin ensi katseessaan jo tarkoin. Rakaus Tarina. Rakaus is love and Tarina story, right? Love story. These songs are so good. Tuksen antoi hän mun maailma. Mä lauloin silloin Irlandaa. Mä lauloin Irlandaa. Varrella virran, on vesi lämmin uimaan. Jos sulle voisin antaa kaikkein kauneimman tämän maailmani. Ai äiti itkemään, mä vielä kuolevan Chicagon näen. Ah, she looks so cool. And she sounds so cool as well. Ajetaan me tänne Niilaan, melutaan niin se keskellään, kotikylätään Niilaan. 15 kesää mä häntä himosin. Ja sitten nähtiin kääntymässä musta limousin, joka Muistan jäätelökesää. Jäätelö kesä. Kesä is summer, right? Jäätelö is football. Football summer. Oh. Is a jäätelö football? Am I getting confused? I don't know. Let me know down in the comments. Sorry for trying to guess so much. I mean, this is my studying session today. Kun ne lakaisee puistoon.
Young. Ja mä aion elää sen. Pitkä kuuma kumpa sinut tuntisin paremmin. Silloin ehkä on ohi syyskuun. Paras kuu. Lokakuun kaipuun maljakorikillisen. Minä sinulle tehdä jos saisin. So beautiful this song. Silloin en kehdannut kysyä. Anna minulle armahduksesi, ole minulle Rafaelin enkeli. Wait. Perhe is family. Onnellinen. Oh my god, what is onnellinen? Oh my god. In my app when I learned Finnish, there was a lot of times onnellinen. God, oh my god. Fuck, I can't remember. Oh my god. Oh my god. I give up. I'm so sorry. I don't know what onnellinen perhe means. Can you tell me in the comments? I don't wanna find the video and search it now. Siinä täytyy olla rakkautta. Siinä täytyy olla unelmia. Sille esitin kysymyksen. Kuka keksi rakkauden? Oh, this sounds so good. Sulla on toinen, koko kaupunki tietää se mua ennen. Jos sulla on toinen, Tuhannen yötä kanssasi valvon yön salamon. Väinö, missä on se Väinö? What's Vaino? en tarvi asuntoa. Okay. Vastata sellainen, en tahdo duunikaan. Teit meistä kauniit, teit meistä kauniimpaa kuin muut. Lopeta, et saa mua susta välittämään. Sun pitäisi jo ymmärtää. Suomen nimellä, suomen kielellä, näillä puhutaan lailla perheen. Minua ei sun täytyy muuttua, sun elämältä suunta puuttuu. Sä aina kuinka paljon mahtuu pienen sydämeen, rakkautta kaipuu niin pienen hetken. Rakkaus on lumivalkoinen, on puhdas niin kuin asevalta kaikuivan kuulutukseen. Kutsu tänä iltana ei tupakkeja, na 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 na. Tästä kesä voi alkaa, nostaa sinne jalkaan, kohta pääsee rytmiin. Oh, this sounds like fun. Täytyy rakastaa nää elämät roskiin. Mun sydän palaa vaan kun kuuman koski. Se mulle kaksi vanhaa puuta sateen pieksämään. Katsoo kevääseen. Se pistää miettimään. C'est la vie. Kun jotain yrittää. En halua kuolla tänä yönä. Isä on täällä maailman toisella puolen. Ja laulan Ja ulkona kesäyö. This is summer night. Kasvoille ei taida tietää tyttöä. ajan koko yön. Niin kuin Roy Orbison sydämeni lyö. This one I don't know. I love cheese though. Mitä vittua? Mulla alkaa humori loppua. Kiva, että on kavereita. Mut frendit ei. Vaikka on kesä 30 astetta. Ja mä sulan sun katsesta. Mut Okay. Yhtä auttaa vain Jumala. Bro, she looks so much like Selena Gomez. sulan sun katsesta. Mut heti kun Yhtä auttaa vain Jumala. Toista perjantainen humala.
Frida Kahlo. Minä tunnen kuinka vauhti kiihtyy. Tule mukanani juuri vaan. Tää on paikka, jossa kansa viihtyy. Anna mä meen, eikä leimo jo passi. Rampapam. That was so good. Ne taulut oli kauniita. Sääli, ettei niistä tullut ikin valmiita. This one is really great. Vaik mun hymyn teit paha sydämelle teit, niin mä tiedän. Oh, this is it. I was still vibing. Oh, there's another one. Suomi Rappi, 1983 to 2024. Okay, maybe we should check out this one next. I already reacted to... Oh, another one. Wow, there's so many. 100... Oh, this is a nice idea. Maybe we'll do this one next. The 100 kuunnelluinta suomalaista ja Spotifysta. I'm guessing this is the top 100 songs on Spotify all time. The channel is Dear. Go and check it out. There's a link in the description to check out the original video without my commentary. It was a very cool compilation. I didn't know many of the songs, made me feel, I don't know, not very cultured at all, because I've reacted to maybe about 40 songs up to this moment. Yeah, I think about 40 songs, because in my Finnish compilation on Spotify there are about 25 songs, and I've reacted to many more, but I only selected the 25 that I liked the most. Maybe I've been lazy and I haven't selected more, so don't think that I don't like the songs that are not in the playlist. Just that I'm a little bit lazy. I apologize. And yeah, I mean, there are many of these compilations, so let me know which other compilation you want me to check out. I think this could be a nice way to end the year. I don't know if I will be able to upload any more videos before the 31st, so in that case I wish you all a happy new year, or else just forget about it. You'll see my face again before the year ends. Wish you all a nice no, not a nice summer. I'm still confused with the case. It might be summer or not. I wish you all a nice Sunday, and I'll see you very soon.